Oi Suomi, katso. Meidän päivä koittaa. Meillä on yhteisö, jossa kukaan ei ole turvassa. Teemme tehtäviä, joita ei tekemättömäksi saa. Kuka päättää asioistasi? Kenen sätkyukkona sinä roikut? Tämä kaikki on rakennettu suomalaisella sisulla ja hulluudella. Jonka kansa maksaa. Tämä on sinun ja meidän yhteinen aika. Vain katsomalla voit vaikuttaa. Kokoonnutaan possentaina 29. maaliskuuta alkaen Maikkarilla.